Ei! Nyt on Spark-reaktiovideo. Lasti vittu se TikTokki. Läski, me vittu. Niin ihmiset, minulla on teoria. Mitä on tämä nimi? Spark tulee siitä kipinä-sanasta. Tässä siellä tulee kipinä. Toinen teoria. Mikä joo? Polkuperävarat onkin Aldin. Minulla on uusi teoria. Huomaatteko ton halkeaman tuossa talossa? Se on siinä ihan oikealla. Se näyttää vähän hassulta. Uusi teoria, mitä jos noi tiilet, mitkä on erinäköisiä, mitä jos ne onkin paskaa ja ne on pissaa. Ei saatana! Missä mun polkupyörä on? Mä ajattelin, että se huutaa, että se polkupyörä on kadonnut. Se on aika hulvaton juttu. Huomaatteko te kans, kun niitä ton oven ympärillä halkeamia ja se on se hämäkin seitte kans. Mitä jos... Nemo on oikeesti hämähäkki. Mitä jos on vaan monta hämähäkkiä ihmisen jo sisällä? Ja huomaatteko te... Nemon hatun? Se on tosi hieno. Mä haluisin semmoista. Vittu! Kuuleeko kun se kiroili? Toi on joka family friendly mun mielestä. Mun mielestä pitäisi asua Sparkki oikeuteen ton takia. Tuo oli tosi hyvä musiikki. Olisiko sinulla aikaa viettämään iltaa? Sillä on hieno puhelin kans. Mä haluan ostaa tommosen. Paljon maksaa? Eikö niin on? Mistä se Arpi on tullut? Se on se teoria. Mitä se tuli kun Aldin yritti shänkkää sitä? Ainosi kanssa. Tässä on... Ei ollut seksikäs ääni. Vittu kerkeä minnekään menemään, kun joku on varastanut mun jopon. Älä huuda minulle, poika. En ole koskenut sinun polkupyörääsi. Oletko varma, etteet ole unohtanut sitä johonkin? Mitäs? En oo koskettanut Nemoa, kun Nemo oli pieni. On se. Toivottavasti. No mihin vittu olisin sen muka unohtanut? Kyllä mä muistaisin mihin vittu mä sen jätin. Sä vittu muistisaaras paska. Nyt, poika, otat kielenkäytön haltuusi. Tai kerran äidillesi miten käyttäydyt ja saat selkäsaunan pahemman kerran. Selkäsauna tulee jos... en mä kuullut. Kuka on varastanut mun jopon? Älä huuda minulle, poika. En ole koskenut sinun polkupyörääsi. Oletko varma, etteet ole unohtanut sitä johonkin? No mihin vittu olisin sen muka unohtanut? Kyllä mä muistaisin mihin vittu mä sen jätin. Sä vittu muistisaaras paska. Nyt, poika, otat kielenkäytön haltuusi. Tai kerran... Niin, mitä jos... en oo niitä kirjoitus, koska se sai... traumat... kiroilusta kun... sen isä huusi sille ja kiroili sille ja löi sitä. Äidillesi miten käyttäydyt ja saat selkäsaunan pahemman kerran. Mitä jos Nemon äiti on kuuma? No tuu koittaa, mulla on isompi huolehet kuin tehdä jutut. Kerron äidillesi heti miten käyttäydyt ja saat selkäsaunan sekä kotiarestin. Kertoa koko suvulle, ei oo mun ono, lähde nyt etsiä mun vitun pyörää tuolta jostakin. Minä vain halusin, että viettäisit aikaa enosi kanssa, mutta jollei tämä käy, niin ei voi mitään. Mitä jos Eno haluaa vetää aikaa Nemonkaan, koska
En on. Nemon isä. Look at this dude. Onpa se hupsun näköinen. Voi vittu, mun kengät jäi. Mitäs on se kengät koskaan? Mitä jos toi herra on musta liberaali valepuvussa? Ja sitten se on kanssa transu ja homo. Just näin se. Tuolla. Mitä se Rika? Siis katso se on. Hei poika, mites rullaa? Eikö sinun näköinen Oon mä kanssa, että se kädet on murtune. Kai... Se on turhaa ja sitten ei kukaan huomaa sitä. Mitä jos sillä on satelliitti, että se voi kommunikoida alieneiden kanssa ja ne alienit on rasisteja. Sitten se yrittää liberoida ne. ja pitäisi olla polkupyörän kanssa liike? Mitä jos herra Sinihiuksi ois robotti, jos se robottiääni ja sillä on kans vammaiset hiukset? Mulla on vammaiset hiukset. No joku pölli mun pyörää, enkä tiedä missä se on, niin oon menossa etsimään sitä. No oletko ajatellut menemään katsomaan Nisti-ojaa? Siellä on usein varastettuja pyöriä, sieltä saatat löytää sen. No koska ei Nisti-oja. mitenkään heittää, mut sen mä voisin kappoa. No kyllähän mä sut siihen voin heittää. Mitä se mennä niistä on, kun sillä on se pyörä? Teoria Mitä jos... No kiitti äijä. No tässä se sit olisi. Miksi on 3 tunnin päässä vittu sen kotota? Onko se tyhmä? Jatkuu tonne eteenpäin, et siitä vaan etsimään. No juu, mäpä menen etsimään, katsotaan jos se polkupyörä tosta jostain löytyis. Mitä jos toi Nisti on Joona? Mitä jos toi narkkari on transu ja pinja samaan aikaan? Ei, turpa ei. Wow. Voitais nimolla muuten niskakarvat. Se on aika hieno. Hyvä teoria. Mitä jos toi narkkari kuoli, koska siellä oli turkkilainen puu? Tää helvettiä. No ei, nyt joo, mä toi pyörä jää toho ja mä lähden tästä helvettiä. No niin, ensimmäinen jakso. Pistetään tykkäysvideolle. Vittu! Pistetään tykkäysvideolle. Pistetään positti. Positiivista kommenttia. Toinen jakso. Siis katso se on. Joo. Mitä jos siellä metsässä, minne menee? Se on metsä. Wow! Tää on niin hyvä teoria. Mitä toi litku on, mistä toi kivi tulee? Miksi se teki sen? Onko Nemo vitun tyhmä tai jotain? Miksi se teki ton litkun? Mitä jos mä sanon, että se litku on mun ja Joonan Moi. mälliä? Ei tuu pedofili. Ja
Mitä on se litku on oikeesti portaali, mistä Boulder tulee. Mikä boner? Boulder. Boulder on mun lempihahmo. Miksi Nemo on noin vitun ruman näköinen äsken? Se on mun teoria. Teoria. Mitä jos Nemo on vitun ruma? Käydä sutikolaa. Uusi teoria. Mitä jos Boulder on vanha vitun ruma mies, mut Nemo vaan twiikkaa ja se ei oikeesti oo ihminen. Kukaan ei oo ikinä sanonut, että sen nimi on Boulder. Sen nimi on nyt Boner. Mulla on Boner, kun mä näen sitä, niin sen takia se on Boner. Mitä jos se silmät on vittu siniset, koska se on Sans? Se on kas valkoinen, koska se on Sans. Jos sä tuosta vaihdat valkoisen. Se on vähän rumaa, teoria! Kuka vittu teki ton? Minun teoria on, että se oli turkkilainen Aisha, mikä teki avun huudon. Huomaatteko myös, että tuota purastu palanen talosta irti? Mitä jos siellä onkin Godzilla? Ja Godzilla ei tykkää rakennuksista. Kuka vittukaan asuu tässä rakennuksissa? Teoriassa on se pointti, ei kysymys. Vastauksia. En mä osaa vastata siihen kysymykseen. Keksi joku voittu vastaus. Siellä asuu kumma sinihiusmies. Ai se autossa oleva. Joo, satelliittiherra. Joo. Uusi teoria, miten vitussa Eno sai ikkunan puuhun? Tuossa on se, että Eno on vaan parempi kuin vittu fysiikan lait. Apua, Niklas! Niklas ei! Älä raiskaa! Onko Eno transu, kun sillä on punaiset korkkarit? Hän sanoi, että ei, kun se silloin on pitumainen kulli. Senhän huomaa siitä vasta. Eetu, just tuon takia ne opettajat tuli valittamaan. Mistä? Siitä, että täällä on tulossa kielikätkä. Oho. Hei Nemo, kiinnostaisiko sinua tulla grillaamaan ja viettämään aikaa Enosi kanssa? No perkelee, no kyllä mä sun kanssa aikaa voin tulla viettämään. No hyvä, minä tulen sinut kohta hakemaan. Huomaatteko siinä ikkunassa? Se on niinku herra. Mitäs se on puu? Ja mitäs se puu on turkkilainen? Ja sitten se turkkilainen puu menee naimisiin pikkupuun kanssa. Koska se on turkkilainen. Huomaatkaa myös, että piilottaa turkkilaisuuden aika nopeasti. Juu, mä hoidan. Tämä todistaa teoriana, että puu on turkkilainen ja se menee naimisiin pikkulapsen kaa. No niin. Häräsit kohtas. Nyt pitää katsoa taas. Rewind. Teoria. Onko Eno juutalainen? Se on vitummoinen nenä. Miksi vitu se on nenä? Onko se juutalainen tai jotain? Mä sanon, että ei. Se on vaan iso nenä. Se syntyi sillä.
Mitä jos tuo sateenkaari tuolla taustalla tarkoittaa, että homoisuus on canon Spark Universessa? Totta. Oh! Confirmed. Homoseksuaalisuus on canon Spark Universessa confirmed. Eikö oho? En ole missään tekemisissä Sparkin kanssa. Ei niin, se on Ei ole confirmed. hyvä teoristi. Pois. Miksi Enon auto on rikki? Saattaa olla sen takia, koska mitäs? Eno suuttui ratissa niin paljon, että huosi oman autonsa. Minähän teen tuota ainakin viikoittaisin minun miljoonella Lamborghineilla, koska olen niin rikastan YouTube-channelin takia. Hiljaa. Huomatteko myös, että se aurinko... Eikä turpakin! Huomatteko, että aurinkolla on iso nenä? Mitäs on se, että aurinko on juutalainen? Ja se on keltainen, kun siellä on niin paljon kultakolikoita. Aurinko on siis juutalainen. Tää on tosi inklusiivinen sarja. Niin on. Miksi vitus ne ajoi 7 tuntia, että ne pääsee metsään? Onko ne tyhmiä? Minä sanon, että ei, ne ei ole tyhmiä. Niiden piti mennä juuri tähän metsään, koska siellä metsässä oli joku tosi hieno juttu. Artturu, missä oltiin? Oi, se jää poliisille kiinni, kun se varasti kenkiä. Onko se vain minä vai näyttääkö tämä saada vähän erilaiselta? Mä epäilen, että kato, niillä loppui budjetti tässä vaiheessa. Niin piti vaihtaa vähän halvempaan animaatioon. Huomatteko mä siellä taustalla? Hei Nemo. Vittu! Kävisitkö hakemassa vähän? Huomatteko kun täällä taustalla on... Se on vähän vaikea huomata, mutta... Se näyttää vähän turkkilaiselta. Se on kans puu. Se on taas se turkkilainen puu, ei perkele. Teoriani on oikeassa. Miksi vitos se Nemo putosi taivaalta? Minä epäilen, että se on sen takia, koska lintu otti Nemon ja pudotti Nemon. Hei Nemo. Kävisitkö hakemassa vähän puita? Laitan sillä välillä nämä sytyrit palat. Kai mä voisin käydä, kun mä tässä kerran oon. Kassu. Tuleekohan Sirkku huutaa meille kohta? Ei mitä helvet. Mut siis se sanoo teille vaan, että... Niin. Katsokaa! Turkkilainen puu on palannut. Ei vittu. Teoria. Se voin todistaa, että turkkilainen puu yrittää mennä naimisiin Aisha puun kanssa. Näikö sä ton? Näinkö mä mitään? Pelkää Nemo. Olet aikuinen mies, etkä mikään pikkulapsi. No niin, hiljaa, Puita joo, aika pelkää. tää. Katsotaanko vaikka? Olen normaalin palkansa. No kerro, No voisitko sä antaa se mun tähän näin? Kyllä kai mä sen sulle voin antaa. No kiitti bro. Juu, se oli mun teoriavideo. Aika huonoin teoria. Ja se taas tykkäsi joku tosi positiivinen kommentti. Paskana. Tosi hyvä video.
Minä tykkäsin tästä tosi paljon. Se olisi varmaan ensi video. Hei hei hei! Fein. Toi on hyvä toiminta. Se on se uusi. Näytetään. Näytetään. Tuolla. Mitä se on Rika? Siis katso se nopeasti.